Ja tervetuloa Roitsu Vlogsiin, tänään meillä makutestissä salamisnäksit, pifi, tämmönen salamitanko. Tässä on originaali ja tässä on sitten tämmönen tulisempi versio. Maistellaan, että onko tästä mihinkään. Nää on uutuuksia ilmeisestikin. Aloitetaan tällä normaalilla. Katsotaan, mikä näköistä settiä sieltä tulee. Pifi, saksalainen brändi. Testataan. Wow. Hyi saatana, mikä on hajunen. Tässä on joku tämmönen muovi vielä päällä. What the fuck? Hetku kondoomi pinnassa, hyi. Nyt ei oo kyllä häppi. On kyllä hyvin pistävä haju. Nyt on kyllä pakko maistaa. Maku on tismalleen sama kuin meetwurst. Semmonen venäläinen meetwurst. Meetwurstia puristettuna tämmöseen pieneen tankoon. Ei voi oikein muuta sanoa. Mut ihan kiva snacksi. Aika kallis. 25 grammaa mukamas tämäkin. Koska tämäkin paino on 25 grammaa. What the fuck. Maistuu kyllä salamille. Muistuttaa meetwurstia. Aika pahasti minun mielestä. Suolaisuus samanlainen kuin meikursissa. Bifi, originaali, tämmönen salamitanko, niin sanotaan 2/5, ei mitenkään ihmeellinen. Jaha, mitä sitten sanoo Bifi Hot? Pitäis olla tulista settiä, maistellaanpas. Taas on kondomi pinnassa. Tää ihan se niin pahalle. Mä totuun jo, kun mä söin ton ekan. Tää pitäis nyt polttaa mut hengiltä. Kokeillaan. Mitä helvettiä? Missä tulisuus? Ei tässä oo tulisuutta ollenkaan. Mitä vittua? Sinne meni hotti. En minkään näköistä tulisuutta en havaitse. Ehkä semmonen pieni lämmitys on kielessä, mutta ei sitä kyllä voi tällä lailla mainostaa. Pifi Hot ja originaali. Euron kappale molemmille sama arvosana 2/5. Vähän oli paremman makuusta ehkä tämä. Sai semmosen ihan pienen poltteen tästä, ei mitään järkeä. En hirveänä suosittele, mutta miksipä ei, jos tykkää salamitangoista. Makuasioita edelleenkin. Eikä tässä. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.